Moi kaikille ja nyt SFTVltä ja otetaan nyt tässä Jokereilta nyt tuli huikea voitto taas tässä eilen pelattiin ja 4-1. Yksi ja Diman on Riikaa vastaan. Lyhyt analyysi tuohon ja me ei nyt, jos nyt on, tilanne on, että me ei voida tehdä sitä nyt mitään videoa voida tehdä, että kun media-asema on, SFTVhan on pien media, joka tässä ei ole virallinen, mutta pitkä projekti, jos osaan kuinka pitkä se on, mutta nyt itse aiheeseen, että johtoasema piti alusta loppuun, olimme heti valmiina. Joo, eli siinä nyt vastustaja, ihan toi Riikan joukkue oli ihan rikkinäinen, että siinä oli vain muutama vai yksi pelaaja, mitkä oli sitten, käytössä katsoen, oli olisi pystyneet, mutta yhden maalin saivat aikaa, mutta rikkinäinen, ja varmasti tuo korona varmasti on tähänkin vaikuttanut, että punakeltaiset loistavat sitten tästä syystä, että tiedän, onko tämä sitten vähän unohtuu se todellinen, tietenkin riski on tietenkin Jokerellakin, että se todellinen haaste ja pelaaminen saattavat unohtua tietenkin sitten, että kun on liian helppoja vastuksia, että unohtuu se Teskaa vastaan pelaaminen, että tämä olisi vissiin muutama joukkue KHL:ssäkin, niin kuin me tiedämme nyt tarkkaa tilannetta, mutta ainakin siis näyttää siltä, että ne on Teska, Moskovan Teska ja Pietariskaa, mitkä pystyisivät Jokereita haastamaan ainakin tällä hetkellä, että tietoista muita joukkueita varmasti löytyy, mutta Jokerit iski 4 maalia 2 ensimmäisessä erässä ja voitti 4-1 voiton Dimanon Riasta perjantai-illan kotiottelussa. Täysi pistepotti oli helsinkiläisille 4. peräkkäinen. Joo, kyllähän se oli ihan Jokereiden show ihan täysin. Että vastaaviahan niin kuin, tämmöisiä vastaavia, niin kuin mitä niin kuin voisi, niin kuin, missä yksi joukkue on hallinnut, niin löytyy NHL:stähän löytyy 97-2002 aika jaksolteilla on päättynyt 1-11. Niin kuin tämä 11-1 tilanteessa, niin mutta tässä nyt ei nyt semmoisia numeroita on nähty, mutta siis se vertailukohteena vähän niin kuin tämmöinen, että yksi hyvä joukkue tai siis 2 parasta joukkuetta ja sitten muut on semmoisia huonoja, niin Niklas Jensen aloitti maalin teon heti avauserän ensimmäisellä minuutilla ylivoimalla Jornan, en osata nimeä nyt, Jornan, mainiosti syötöstä. Tanskalaiselle osuma oli jokauden 7. Hetkiä myöhemmin velimatti Savinainen runnoi Petter Rekinin kanssa 2-0 lukemat ja Jokerit sai omien vanien edessä ottelun lentävän lähdön. Joo, kyllä siinä oli ensimmäisenä erästä jo lähti ensimmäisestä sekunneista, niin että ei paljon tarvittu, kun sitten ensimmäinen maalikin saatiin jo aikaiseksi, että ihan selvä, että Jokerit tulee viemään tämän ottelun jääkiekossa. Kaikki on jotenkin mahdollista, ettei pidä koskaan tietenkin ja mitä vaan voi tapahtua. Mutta joukkueen vire ainakin on säilynyt, että se vaikuttaisi ainakin siltä, mutta jos on vaikea arvioida, kuinka pitkään sitten kestää tuommoinen vire, että on nähty, että Jokerit on 7-0 johtanut, ja, tai 7-1 jotain tälleen johtanut, ja sitten ne on hukannut sen koko johtoasemansa, että tämmöisiä on tapahtunut 1-2 joukkueen viimeisillä minuutilla ottelussa, niin joukkue sulaa, ja vastustaja voittaakin sitten jotain 8-7 sitten jo, että tämmöinenkin on tosi mahdollinen tilanne. Hyvä alku kenties tyydytti tekemistä, sillä yritettiin
pelannut, Diman oli erän toisen puolikkaan lievästi niskan päällä ja niskallinsa ja sai torjua ex-seuraansa vastaan 11 kertaa ensimmäiset 20 minuuttia. Minuuttisen aikana joukossa oli pari isoakin koppia. Joo, kyllä se aikamoisia torjuntoja ihan hanskalla ja muuten sisään mennyt, mutta hyvä maalivahtihan on, sehän on hyvän joukkueen merkki myöskin, että kun Teskaa vastaankin pelattaisiin, siellähän on aika hyvä maalivahti, niin mutta siinäkin, miksi Jokerettonkin hävisi ton pelin, niin siinä oli yksi vaan se, että on ollut tämä karanteeni, niin kyllähän se semmoinen, että joukkue joutuu yksi kaksi karanteenista palaamaan pelaamiseen, niin se on vähän niin kuin olisi kesätauolta tultu, niin vähän sama tilanne, että joukkue nyt herännyt siitä, että vire on, kun seuraava Teska-peli tulee, niin varmasti on varmaan vähän valmiimpi sitten siihen peliin jo. Että toiseen erään Jokerit iski jälleen ylivoimalla, kun Henrik Haapala naulasi Eeli Tolvasen Namu-passista kauden avausmaalin Dimano-kaverin ylivoimalla, mutta Marko Anttilan kauden toinen maali nelosketjun vahvan vaihdon jälkeen alkoi katkaista kamelin selkää. Kolmannessa erässä Jokerit tappoi kaksi rangaistusta ja loputkin ajasta ilman takaiskuja. Kalninisille kirjattiin kamppailussa jopa 22 torjuntaa, suurempia ongelmia kotijoukkuessa ei kamppailussa ollut, vaikka Dimano yrittelijästi raatoikin läpi illan. Joo, kyllä Jokerit pelasi erittäin hyvää alivoimaa, että olisi varmaan syntynyt maalikin varmaan alivoimalla taas, ja yksi olisi läpi ajostakin yrittänyt maalin tehdä, niin tämäkin olisi ollut tietenkin mahdollinen myös. Ei ihan onnistunut, että olisi semmoinen pitänyt varmasti vähän parempi harhautus, mutta tietenkin se on kyllä, että ne on nähty, että sitten se on tilanne päällä, yksi pääsee kiekon kanssa karkaamaan, niin maali voi syntyä tietenkin. Oltiin valmiina peliin ja menimme heti 2-0 johtoon. Halusimme parantaa alivoimapeliämme ja onnistuimme siinä. Lisäksi Janis oli hyvä maalilla. Kamppailupelaamisessa aloituksissa oltiin perässä ja niitä pitää parantaa. Isot pelit edessä. Maanantaina ja keskiviikkona sanoi päävalmentaja Lauri Marjamäki ja viittasi ensi viikon koviin testeihin Lokotivin ja Teskan Moskovaa vastaan. Joo, tämä on erittäin hyvää harjoitustahan tämä nyt on, kun Teska ja Lokotivin, ne on yksi KHL yksi kovimpia joukkue, että varsinkin Lokotivin Jaroslav, niin varsinkin playoffeissa tunnettu joukkue, että se on erittäin kova vastus, että se ei mitään ilmaiseksi anna, että siitä osoitus viime kevään playoffeissa, kun Jokerit ei ilmatteeksi sitä voittanut, vaikka sitten joku jotenkin karanteeni alkoi, mutta että siellä on kaksi kovaa joukkuetta, että siinä voi ihan niin kuin KHL:ssä toi taso vaihtua 1-2, että siellä on niin kuin eri tasoisia ja huonoja joukkuetahan KHL:ssä ei ole. Korona varmaan nyt saa vähän näyttää sen siltä, että siellä olisi, mutta ei nääkään varmasti mitään helppoa palaa anna, että kyllä siinä on ihan suomalainen osaaminen varmasti näkyy Jokereissa, että tehdään asiat hyvin. Sulla voi olla 20 hyvää pelaajaa joukkue täynnä, mutta sitten jos sä hoidat valmennuksia ja psyykkisillä puolella kaikkea me niin kuin pitää, niin kukaan ei osaa pelata, että sieltä niin kuin mikään ei kulje oikein. Että se on niin syykepoli ja syykkinen valmennus ja ihan se henkinen niin kuin niin, ja ihan tämä fyysinen valmennus, niin kyllä ne kaikki pitäisi niin kuin loksahtaa kohdalle. Ja kun jossakin, kun Jokerit, oli se, musta mikä kaussa, kun Jokerit aloitti avauspelillä, niin huomasi heti joukkueen pelistä, osasin lukea, että siellä oli
vähän semmoista epävarmuutta pelaamisessa, että mietitään lauonko vai en, kun pitäisi laukoa siinä tilanteessa, että siinä että ei ole joukkue vähän niin kuin ensimmäinen, tai niin kuin ensimmäinen kotipeli, että siinä on vähän paineita kotiyleisössä edessä pelaaminen, että tämmöisiä merkkejä ei ainakaan nyt näy joukkueessa, että maalinteossa jälleen onnistunut Jensen antoi tunnustuksen vastustajalle. Hän oli myös tyytyväinen jokereiden tehokkuuteen viime ottelussa. Tässä liigassa ei ole helppoja pelejä, sillä kaikki joukkueet ovat erittäin tasokkaita ja pitää pelata hyvin ansiokkaasti pisteitä. Olemme tietysti iloisia, että maalia on syntynyt viime peleissä. Pitää vain säilyttää keskittyminen oikeisiin asioihin, Jensen sanoi. Aivan, että ei lähetä sooloilemaan eikä mitään tappeluita sillä pistämään pystyyn, että eikä tätä tunteisiin menemistä, niin kaikki varmasti sitten tuloksetkin on sitten sen mukaiset, että Jokerit lähtee hakemaan 5. peräkkäistä voittoa maanantaina, kun Hartwall Areenassa vierailee logotiimin Jaroslava. Olo on luottavainen. Nyt voimme huilata pari päivää ja valmistautua maanantaihin. Olen varma, että olemme silloin valmiina, Jensen totesi. Joo. Siitä on hyvä harjoitus tosin, että joukkueelle varmasti, että ne pystyvät sitten, että ei ole helppoja pelejä eikä ilmaisia pisteitä, ei ole tulossa varmastikaan näissä kaksi kovaa peliä, että hyviä harjoituspelejä nämä pisteitä. Näistäkin tietenkin tulee, että ne on tietenkin, mutta nämä suurseurat on sitten, missä on taso on vähän eri luokkaa, että siellä ei ole vastus on kova ja et meinaa päästä millään sinne maalialueelle. Pelaaja esimerkiksi Moskovan Teska, niin siinä on esimerkki, miten seurajoukkue pitäisi olla. Saat etsimällä etsiä joukkueesta heikkoa lenkkiä, kun sellaista ei meinaa löytyä. Että käänsin Teskastakin osoittaa, että 32 kertaa on Neuvostoliiton mestaruuden voittanut ja 20 kertaa Euroopan kapia ja nyt hallitseva KHL-mestari. Mestaruuksia ja jäädytettyjä pelipaitoja, että ei huono joukkue ollenkaan, että eikä tänäkään päivänä huono, että siellä panostetaan siihen pelilliseen puoleen, että sellaisen joukkueen kun pystyy playoffessa ja Jokerithan ei ole pystynyt esimerkiksi Teskaa voittamaan niin kuin Moskovassa, en ikävä tilasto, mutta tämähän oliko se toissa kevään playoffeissa, niin tämähän osoitti sen olevan kuitenkin mahdollista, että pelattiin 142 minuuttia ja Jokerit löysi sitten paljon ratkaisu osuman sitten Teskan maaliin ja että tämä on todellakin mahdollinen. Kahden aikaa yöllä sitten loppuna paikallista aikaa ottelu käytännössä maratoniksi venynyt ottelu. Teska voidaan nujertaa playoffeissakin, niin kaikki playoff-ottelussa varsinkin, niin tämmöiset, että pitää mennä siihen maratoniotteluun, että silloin se pystytään kukistamaan, että on täysin mahdollista. Et ei se ole täysin mahdoton Teska nujertaa, mutta se vaatii tosi paljon ja kokemusta, että mä luulen, että nyt niin kuin KHL:ssäkin mestaruus jo Sokereille, niin jonain päivänä, kun se vaatisi kyllä melkein sen, että siinä pitäisi Jokereissa olla kaikki Suomen parhaat NHL-pelaajat koottuna ja joita on hyviä ulkomaalaisia NHL-pelaajia, niin sen kapeen NHL-kaukalo, joka kaukalo on KHL:ssä, niin ja sen suomalaisen työn siihen, niin sillä saataisiin. Että ei se varmaan muulla oikein, että siellä olisi kaikki taitopelaajat. Silleen Teska voitas ja näin suurseurat nujertaa, että saataisiin se kirkkaan tänne. Ja varmasti sitä kautta me sitten saataisiin varmaan niitä maailmanmestaruuksiakin. Että jos nämä pelaajat sitten, kun Teska nujertaneet, niin pääsee vaikka maajoukkueeseen, niin sama touhu jatkuu siellä, niin tämähän palvelisi myös sitten maajoukkuettakin myös. Ja varmaan en tiedä, onko tämä sitten koskaan
milloin sitten mahdollista, mutta pelaajasopimukset on tietenkin oma maailmansa, että se olisi aika hieno nähdä, jos siellä olisi niinku Kralundit ja kaikki tämmöiset kovat NHL-pelaajat pistettynä jokereihin, niin tuloskin olisi varmaan sitten sen näköistä myös, että mutta katsotaan, miten jokereilla nyt sitten menee tuossa, ja myöhemmin tuossa sitten jatkovideoita sitten tehdään tuossa varmasti, että tilatkaa tosin kanavaa ja tässä sitä kellonkuvaa, että ja saatte ilmoitukset ja tätä kautta, ja sitten tuossa nyt näkyvyyttä en ole ihan kuntoon vielä saatu, mutta kyllä tuossa varmaan tarpeeksi tehdään, ja näitä uusia juttuja tässä, niitä haastatteluitakin pelkin vanien kanssa, niin se nyt ei ole ihan niin koronarajoituksista ja näistä, niin yhden kaverin kanssa piti, mutta hänellä oli taas jotain muuta menoa, niin se ei nyt ihan onnistunut, mutta katsotaan nyt, milloin on mahdollista, että mutta ei tässä nyt sen enempää, että ei tässä varmaan oikein enempää tästä, mutta huikea peli tosiaan oli tuossa eilen, että katsotaan sitten maanantaina, että onko sitten jatkuuko samanlainen vire. Moi.